Jumala rauhaa meille kaikille. Eli minä olen Melasen Olli, tulen Siilinjärveltä, kuulun Siilinjärven vapaaseurakuntaan. Uskossa olen ollut kohta 17 vuotta. Työtä teen Pohjois-Savon Viadia ry:llä. Olen tuolla Kuopiossa. Pyöritän siellä kirpputoria. Jos Herra suo, niin seuraavat 2 vuotta ja sitten pääsen eläkkeelle. Tuolla jo aika lailla loppusuoralla silläkin saralla. Se, että tulen vapaakirkosta, ei tarkoita sitä, että toisin jonkun kirkkokunnan oppeja tai sääntöjä tänne. Mulle Jumala Pyhän Henkensä kautta on opettanut tämän pyhän sanan. Ja toivonkin, että olette rukouksen hengessä. Kuuntelette hengen johdatuksessa ja arvioitte hengen johdatuksessa, onko tämä mitä tuon, onko tämä minun vai sanomaa vai liittyykö tämä Jumalan sanaan tai yhtyy Jumalan sanaan. Tähän alkuun roomalaiskirjeestä Paavalin sanat, älkää olko harrastuksessanne veltot, olkaa hengessä palavat, palvelkaa Herraa. Tämä aika, jossa eletään, tämä on paha. Pahuutta nähdään niin median kautta kuin elävässä elämässä. Aika pahenee, pahuus raaistuu ja kovenee. Me, jotka ollaan Jeesuksen Kristuksen omia, meidän tulee olla hengessä palavat, ottaa nämä asiat vakavasti. Ei me voida ajatella niin, että kun kerran on uskoon tullut, niin se on siinä, että minähän automaattisesti menen taivaaseen. Saatanan otteet kovenee, yrittää kampittaa meidät jo jollakin konstilla. Sen takia näitä asioita, joita tulen tässä ottamaan esille, nämä on varmasti tuttuja jokaiselle, mutta niitä on kirkastettava, että ne on kristallin kirkkana meidän mielessä, kun me lähdetään todistamaan Jeesuksesta, Kristuksesta tuohon pimeään maailmaan. Ja meidän tulee rukoilla Pyhän Hengen väkevää voitelua, kun ollaan todistajina. Että me uskallamme tunnustaa, kehen me uskomme. Ei riitä, että sanomme, että uskon, vaan on uskallettava tunnustaa, minä uskon Jeesukseen Kristukseen. Ja Jeesus Kristus on minun Herrani. On urheiluseuroja, jossa näytetään väri. Pelipaita on, Kalpalla on keltainen ja muilla on muita värejä. Meidän tulee myöskin näyttää värimme, kehen me uskomme. Ei voida salata sitä. Jos me salamme, maailma nauraa meille, mutta kun rohkeasti julistamme, kehen uskomme, niin silloin siinä on Jumalan siunaus ja Pyhän Hengen voitelu päällä. En tiedä, miksi Jumala antoi nämä aiheet mulle, mutta nämä tuli ihan niin nopeassa tahdissa, kun kerkesin paperille kirjoittaa. Ensin tuli synti. No se on sellainen sana, mitä kaikki ei siedä kuunnella. Mutta sanahan sanoo, jokainen on syntiä tehnyt ja Jumalan kirkkautta vailla. Yksikään meistä ei vailla puhdasta elämää. Olkoon se maailman silmissä kuinka puhdasta tahansa, mutta jos ei Jeesus Kristus ole meidän Herramme, me elämme synnissä. Sitä tämä maailma ei usko. Ihminen ajattelee, että ei ole rikosrekisteriä, minä menestyn hyvin, en edes kärpästä halua tappaa, että mä oon hyvä ihminen. Mutta se on saatanan vale, saatana hämää meitä, sillä jos sinä kiellät Kristuksen, poljet ristin työn, sen veriuhrin maan, niin sä teet karmeimman synnin, mitä voi tehdä. Ja sanan mukaan Jumalan viha ilmestyy kaikkia jumalattomuutta ja vääryyden ylle. Oli se pieni, meidän mielestä pieni synti tai iso synti, Jumalan viha tulee sen ylle. Jos et vailla Jumalan tahdossa, teet kaikkea muuta, niin sinä kapinoit Jumalaa vastaan. Sanoo Jeesuskin, että ei jokainen, joka huutaa Herra, Herra, pääse taivaaseen, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. Roomalaiskirje ilmoittaa, mikä on synnin palkka. Synnin palkka on kuolema. Se on selkeästi sanottu. Siinä ei ole mitään vaihtoehtoja. No miksi sitten ihminen joutuu tämän vihan alle?
ja loppujen lopuksi, jos ei parannusta tee, niin ikuiseen eroon Jumalasta. Se on ihmisen katumattomuus. Ei ihmisen pahuus, vaan katumattomuus. Jos sydän ei murru Jumalan pyhien kasvojen edessä tunnustamaan syntiä, vaan eletään synnissä loppuun saakka, se on este. Eli tämä katumattomuus on este pääsylle taivaaseen. Ei se, miten karmita syntiä sä oot tehnyt. Eli katuvalle annetaan synnit anteeksi. Eli ihminen itse itsensä tuomitsee omien sanojensa perusteella. Ja tällä rangaistuksella tai iäisellä elämällä siinä ei ole mitään välimuotoja. Joko sinä menet iäiseen elämään Jeesuksen Kristuksen kanssa isän kirkkauteen, tai matkalippusi on ikuiseen tulijärveen helvettiin. Ei ole mitään välimuotoja, ei ole ehdonalaisia tuomioita, että kunhan olet 1000 vuotta kunnolla, niin sitten pääset taivaaseen. Se on joko tai, ja valinta on tehtävä tässä ajassa. Rangaistusta ei pääse myöskään pakoon. Ilmestyskirjassa ilmoitetaan, että meri antaa kuolleet, kuolema antaa ja tuonela antaa kuolleet. Kaikki on viimeisellä tuomiolla. Kukaan ei pääse pakoon. Ei ole sellaista kolkkaa tässä universumissa, mihin pääset pakenemaan Jumalaa. Eli tässä ajassa on valittava, kumman ikeen otat. Otatko sen ikeen, jonka Jeesus antaa? Se ies, jonka Jeesus antaa, se ei ole raskas. Ja kuorma, jonka hän antaa, on keveä. Jeesuksen ies on annettu meille helpottamaan, kantamaan niitä taakkoja, joita meillä tässä elämässä on. Se taakka helpottaa, se ei paina meitä lyttyyn. Tai valitseeko ihminen rikosten ikeen, niin kuin valitusvirsissä on, että hänen kätensä sitoi minun rikosteni ikeen. Jos sinä jäät näiden rikostesi ikeen alle, se on raskas, ikävä taival ja se päättyy helvetin liekkeihin. Niin kuin Matteuksen evankeliumissa on tämä, että vuohet ja lampaat on siellä viimeisellä tuomiolla. Siellä ei enää vaihdeta paikkaa. Ei voi vaihtaa joukkuetta, mihin kuulut. Tässä ajassa, niin kauan kuin ollaan täällä multien päällä, meillä on mahdollisuus valita joko elämä Kristuksessa tai ero Kristuksesta helvetissä. No helvetti on toinen, mistä ei varmaan saisi puhua. Mutta me, jotka ollaan Jeesuksen Kristuksen omia, meillä ei ole mitään pelättävää, jos tästäkin aiheesta puhutaan. Kun puhutaan iäisestä elämästä, on myöskin mainittava helvetti, eli koko totuus on tuotava esille. Mielellään ihminen ottaa kaiken hyvän vastaan, että joo, kaikki menee taivaaseen, ei joku ikäinen kaikkinen elämä. Mutta se on valhe. Aina on se toinen vaihtoehto, koska sielu viettää iäisyyden jossakin. Ei ole niin, että Jeesuksen omat menevät taivaaseen ja syntisten sielut vaan häviäisi kuin tuhka tuuleen. Ei ole näin, vaan jokaisen sielu viettää iäisyyden. Mulla yksi mies sanoi tuolla Siilijärvellä, kun meillä on sellainen leipäkirkko siellä, ja sanoi, että hän ei tule sinne leipäkirkkoon, kun Olli pelottelee helvetillä. Minä sanoin, että en minä pelottele millään helvetillä, että jos sulla on sisälukutaito, lue Raamatusta, mitä Jeesus on itse sanonut. Jeesus on kovin sanoin varoittanut helvetistä. Ja Matteus 2:5-4:1 hän kertoo, mitä vuohille sanottiin. Menkää te sinne iankaikkiseen tuleen, joka on valmistettu perkeleelle ja hänen enkeleilleen. Tämä on aika selkeää tekstiä. Ei sitä voi vääntää mihinkään tahansa. Jeesus on myöskin sanonut, että jos jalkasit tai kätesi viettelee sinua, niin leikkaa irti, että jalka tai käsipuolella pääset taivaaseen, ettei koko kroppa heitetä sinne iankaikkiseen tuleen. Ja tässäkin mainitaan iankaikkinen tuli. Sitten tämä iankaikkinen on sellainen aikamääre, jota ihmisen on vaikea käsittää. Me ymmärretään, että 1 viikko, 1 vuosi, 10 vuotta, se aina päättyy johonkin. Mutta on vaikea käsittää sitä, että joku, mihin joudutaan, ei lopu koskaan. Eli tämä on vakava asia, mitä me valitaan tässä ajassa. Valitaanko me iankaikkinen elämä vai iankaikkinen helvetti? Koska se ei lopu, ei ikinä.
Ja jos ajatellaan, miksi on iankaikkinen ero Jumalasta, kun joutuu helvettiin, niin korintolaiskirjassaan Paavali kertoo, että mitä yhteyttä on valkeudella ja pimeydellä. Ei ole mitään yhteyttä. Jumala on valkeus, ja Jeesuksen Kristuksen veren kautta me on päästy Jumalan lapsiksi, eli valkeuden lapsiksi. Meillä ei ole mitään tekemistä pimeyden tekojen kanssa, eikä pimeyden ruhtinaan kanssa. Tästä on selkeä ero tehtävä. Tämän takia meidän on julistuksessa keskityttävä kristuskeskeiseen julistukseen. Julistettava rohkeasti veren evankeliumia. Veren evankeliumi on kauhistus niille, jotka ei Kristusta tunne, eivätkä usko, mutta meille se on elämän, iäisen elämän antava evankeliumi. Paavalikin sanoi, kun tuli korintolaisten luokse, että tuon teidän tykönne tuntematta mitään muuta paitsi Kristuksen ristiinnaulittuna. Ja se ristiinnaulittu Kristus täytyy tänä päivänä olla julistuksemme keskipiste, kun mennään tuonne pimeään maailmaan. Siellä, missä on uskosta osattomia, Jeesusta, Kristusta ja veren voimaa on julistettava, on uskallettava julistaa. Evankeliumia ei tule hävetä. Ja jos me vaellamme totuudessa, julistamme totuutta, siinä on aina Pyhän Hengen voima mukana. Ja lisäksi rakkaus. Kun kohdataan ihmisiä, jotka ei ole uskossa, meillä täytyy olla aina Jumalan rakkaus mukana. Rakkaudella ja sävyisyydellä. Siinä on suurempi voima, kun lyödään Raamatulla toista päähän. Meidät lyömään Raamatulla toista päähän, sieltä voi joku ottaa verinäytteen nenästä. Mutta Jumalan rakkaudella, kun kohdataan, se on sellainen, mitä saatanakin ei pysty vastustamaan tai niin murtamaan. Ja kun julistamme veren voimaa, saatana joutuu pakenemaan. Koska se veri, jonka Jeesus vuodatti, on puhdas, isälle kelpaava veri. Ja sitä saatana joutuu pakenemaan. Ja Paavalinkin sanoi, että saarnaamme ristiinnaulittua Kristusta. Meidän tulee julistaa sitä armotyötä, lunastustyötä, sovitustyötä, jonka Jeesus suoritti Golgatan ristillä. Myöskin on julistettava, että Jeesus on ylös noussut. Hän elää tänä päivänä, on yhtä väkevä, voimallinen toimimaan, pelastamaan ja parantamaan, kuin silloin ollessaan tällä ajassa. Koska Jeesus herätettiin kuolleista, Isän taivaallisella voimalla. Sama, ja se voima, joka otti hänet taivaaseen, sama voima on herättävä meidätkin iankaikkiseen elämään. Eli tätä ylösnousemusvoimaa Jeesuksessa, Kristuksessa tulee myöskin julistaa. Ja joka Kristuksessa pysyy ja Kristuksessa nukkuu tässä ajassa, hänellä on toivo tästä iankaikkisesta ylösnousemusvoimasta. Kun syntinen ihminen joutuu sen Jumalan vihan alle, niin tie armon alle kulkee vain Jeesuksen veren kautta. Ei ole mitään kepulikonsteja päästä synnin alta armon alle. Vain Jeesuksen sovitustyön, Jeesuksen pyhän kalliin veren kautta päästään armon alle. Tämän takia meidän tulee julistaa väkevästi veren evankeliumia, sillä usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Jollei julisteta totuutta, uskalleta väkevästi julistaa veren evankeliumia, niin miten ihminen tulee katuvan syntisen paikalle? Miten hän ymmärtää tunnustaa syntinsä? Miten hän ymmärtää ryhtyä tekemään parannusta? Sillä parannuksen teko johtaa pelastukseen. Eli armon alle. Sen armon alle, jota Jumala on osoittanut ja osoittaa tänäkin päivänä Jeesuksessa Kristuksessa meille. Jumalan armolahja on se, että meillä on pelastus Kristuksessa ja iankaikkinen elämä Jeesuksessa. Ne on kaikki Jumalan armolahjoja meille. Ei kukaan voi sanoa, minä omilla teollani pelastin itseni. Ei ole sellaista tekoa. Ei niin hyvää ihmistä. Vain se, että Jeesus sovitti
tai Jumala Kristuksessa sovitti maailman itsensä kanssa. Vain tämän sovitustyön, lunastustyön kautta meillä on pääsy iäiseen elämään ja armon alle. Sama vanhurskaudesta. Se on lahja vanhurskaus meille. Sana sanoo, että eivät lain kuulijat ole vanhurskaita Jumalan edessä, vaan lain noudattajat vanhurskautetaan. Meistä kukaan ei pysty noudattamaan sitä lakia, jonka Jumala on meille antanut. Ja nyt on turha kenenkään väittää, että laki ei ole voimassa tänä päivänä. Jumalan laki on voimassa tänä päivänä. Se opettaa meitä. Se näyttää, mitä ei saa tehdä. Se on kasvattaja Kristukseen. Eli ei lakia pyyhitä pois, vaan se kulkee evankeliumin mukana, Jumalan laki. Sen takia Jeesus tuli tänne maailmaan, että hän täyttää lain. Ei niin puhdasta, niin virheetöntä ihmistä ole, joka olisi täyttänyt lain. Sillä jos rikot lakia yhdessä kohtaa, rikot koko lakia. Mutta Jeesus oli puhdas, viaton, joka täytti lain puolestamme. Ja näin on oikein sanoa, että lahja, vanhurskaus on lahja vanhurskaus Jeesuksen sovitustyön kautta. Ihminen vanhurskautetaan uskon kautta ilman lain tekoja, uskon kautta Jeesukseen. Niin kuin äsken sanoin, että meidän on tunnustettava se, kehen me uskotaan. Me uskotaan Jeesukseen, Kristukseen. Ja se usko vanhurskauttaa meidät. Mulla yksi kaveri sanoi, että hän uskoi enemmän heinäseipääseen kuin Jeesukseen. Mä sanoin, että jos siitä muutakin saat kuin tikkuja käsiin, niin sen kuin polvilleen vaan ja kumartamaan, mutta minä uskon Jeesukseen, että Jeesuksen kanssa mä menen kerran taivaaseen. No en tiedä, kuinka tämän heinäseipään palvojan kävi, mutta toivon, että hänenkin silmänsä olisi kerran avautunut, että ei se heinäseipäs, vaan Jeesus vie meidät taivaaseen. Kun isä oli tehnyt suunnitelman poikansa lähettämiseksi tänne, ja Jeesus tiesi, mitkä kärsimykset hänen täytyy kärsiä meidän syntysten puolesta, niin silti hän sanoi isälle, että minä tulen tekemään sinun tahtosi Jumalani. Ja hän tuli tänne. Hän oli kuulijainen loppuun saakka, vaikka kärsi, niin kuin tässä tuli veljen kautta jo, että hän kärsi valtavasti meidän syntien takia. Hän rukoili Getsemaanissa. Hänen hikensä oli verta. Niin paljon hän tunsi tuskaa sen syntitaakan alla, mitä me ollaan aiheutettu. Ja siihen päälle vielä hetkellinen ero Jumalasta. Se oli hirvittävä kokemus Jeesukselle. Mutta hän ei väistänyt sitä maljaa, vaan joi sen maljan, jotta meillä on kerran paikka taivaassa. Ja niin kuin äsken tuli jo esille, kukaan meistä ei vanhurskaudu, ei pääse iäiseen elämään omien tekojen kautta. Mutta kun olemme saaneet Kristuksessa paljon anteeksi, olemme kokeneet suuren armon ja rakkauden, josta saamme nauttia tänäkin päivänä Pyhän Hengen kautta. Se on sellainen tunne, jonka ainakin pitäisi vetää meitä niihin tekoihin, jotka Jumala on Kristuksessa meille valmistanut. Eli niin hyviin tekoihin. Ja jokainen, joka on elävässä uskossa Jeesukseen Kristukseen, niin hänelle on Jumala valmistanut ne teot, joissa voit kulkea. Kenenkään ei tarvitse ajatella, että en minä pysty tai osaa. Jumala ei koskaan vaadi meiltä liikaa. Hän odottaa vaan kuuliaisuutta ja uskollisuutta. Jos hän antaa meille tehtävän, hän antaa voiman, viisauden, rakkauden ja voitelun siihen tehtävään. Ei hän lähetä sellaisella puolittaisella paketilla meitä matkaan. Meillä on täys varustus, kun me kuljetaan rukoillen. Hän haluaa johdattaa meitä ja kuljetaan Pyhän Hengen johdatuksessa. Jaakobin kirjassakin mainitaan, että usko ilman tekoja on kuollut. Niin kuin henki ilman ruumis, niin kuin ruumis ilman henkeä on kuollut. Samalla tavalla usko ilman tekoja on kuollutta. Jos me on saatu rakkautta kokea paljon,
miksei me välittää sitä muualle eteenpäin. Ajattelen itseäni, kun Vaasin maailmassa on entinen ravintola-alan työntekijä. Kulin siellä sumussa ja humussa ja monta kertaa mullakin kerrottiin Jeesuksesta, niin totesin vaan, että no hyvä juttu, mutta mä pärjään omillani. Mutta Jumalan armosta sain tulla kerran syntisen miehen paikalle ja todeta, että nytpä ne on omat eväät loppu. Ei ollut enää mihin tarttua. Ei ollut omia voimia enää jäljellä. Silloin sain sen Jumalan rakkauden kokea, joka veti minutkin parannukseen ja ristin juurille saamaan syntini anteeksi. Koskaan en voi kiittää tarpeeksi Jumalaa siitä, että hän on mut pelastanut Kristuksessa. En voi tehdä niin paljon tekoja, että velka täyttyisi. Mutta sen takia haluan olla tällä paikalla. Jumala on suonut mulle tämän armolahjan. Mä haluan viedä rakkautta, sitä rakkautta, jota Jumala on Kristuksessa antanut meille. Mä haluan viedä sitä eteenpäin. Haluan kertoa niille, jotka ovat toivottomia, yksinäisiä, sairaita, hyljättyjä, että on yksi, joka rakastaa teitä. Se on Jeesus. Ja hän ei katso ulkokuoreen. Ei siihen, oletko menestynyt vai täysin epäonnistunut. Hän katsoo siihen, onko sulla ikävä häntä vai ei. Jokaisen sydämessä on taivas kaipuu. Jokaisen sydämessä on paikka Jeesukselle ja Jumalalle. Moni on vaan niin paatunut, että se kaipuu ei pääse sieltä esille. Mutta kun julistetaan Jumalan sanaa, niin se kivi, muuri tai jää alkaa pikkuhiljaa murtumaan. Ja karskimmankin miehen tai naisen sisältä tulee se pieni lapsi esille, joka kaipaa isän rakkautta. Ja sitä isän rakkautta tänä päivänä on tarjolla Jeesuksessa Kristuksessa. Sitten tämän päivän uhkia, mitä Suomen Sion ja ne, jotka Jeesuksessa Kristuksessa vaeltaa elävässä uskossa. Luen tätä Jeremian kirjan 23. luku ja 14. jae. Mutta Jerusalemin profeetoista minä olen nähnyt kauhistuksia, aviorikosta ja valheessa vaeltamista. He vahvistavat pahantekijän käsiä niin, ettei kukaan käynyt pois pahuudestansa. Tänä päivänä on valheprofeettoja liikkeellä, sananvääristäjiä. Ja sen takia meidän tulisi rukoilla armolahjoja, myöskin tämä hengen erottamisen armolahjaa. Missä hengessä puhutaan, että erotetaan väärät profeetat, sillä hyvin pienillä sanakäänteillä Jumalan sana vesitetään ja johdetaan ihmisiä harhaan. Ei turhaan Jeesus ole sanonut, että on korvat, kuunnelkoon. Eli meidän täytyy rukoilla sitä henkien erottamisen lahjaa, oppia kuulemaan Jumalan ääni ja erottaa se muista äänistä. Täällä aikaisemmin jo tuli Väinön puheenvuorossa tämä Paavalin kirje Timoteukselle, jossa hän sanoi, että on ihmisiä, jotka eivät kärsi terveitä oppia, vaan omien himojensa mukaan korvasyyhynsä haalivat itselleen opettajia. Eli pyritään kuulemaan vain puoli totuuksia, sellaisia totuuksia, jotka vesittää Jumalan sanan. Ei uskalleta kuunnella eikä haluta kuunnella sellaista sanaa, joka vihlaisee sydänalassa. Sattuu. Mutta silloin kun se sana sattuu, me voidaan kiittää Jumalaa, että sana tekee työtä meissä. Ihminen mielellään ottaa sellaiset sanat vaan, että taivas on kaikille, iäinen elämä on kaikille, helvettiä ei ole ja syntikin on, no se on vähän niin ja näin. Ja niin kuin eräs, oliko ministeri tai joku kansanedustaja sanoi, että syntikin tänä päivänä pitää käsitellä tapauskohtaisesti.
Ja ne on etsittävä lieventäviä asianhaaroja. Eli ollaan täysin hakoteillä. Synti on synti ja synnin palkka on kuolema. Ja anteeksi anto on vain siinä, että hyväksytään Jeesuksen Kristuksen uhri. Ei tämä sen monimutkaisempaa. Jopa minäkin olen sen tajunnut. Sitten moraalittomuus, mikä vallitsee tässä ajassa. Sodom ja Gomorra oli moraalittomuuden hyssijöjä. Mutta jos katsotaan, mitä tapahtuu Suomessa tänä päivänä, niin taitaa olla enemmän kuin Sodom ja Gomorra. Tuossa en muista TV-kanavaa, mutta jollakin TV-kanavalla alkaa sellainen avioliitto-ohjelma, jossa on niin sanottu asiantuntijaraati, johon kuuluu pappi myöskin. Täysin tuntemattomista ihmisistä valitaan aviopari. Eli ensi treffit on alttarilla. Heidät vihitään. Sitten on 5 viikon koeaika. Jos ei onnistu, niin saa erota. Ei se mitään väliä. Niin kyllä tällä toiminnalla halveksitaan Jumalan sanaa todella paljon. Eli tämä on täyttä Jumalan pilkkaa. Ja Jumala ei jätä rankaisematta tällaisia tekoja ja tällaista kansaa, joka näihin suostuu. Jeremian kirjassa, en muista tarkalleen sitä kohtaa, niin on jotenkin näin, että minä tulen rankaisemaan teitä tekojenne hedelmien mukaan. Ja jos meidän tekojenne hedelmät on tällaisia, niin kuin tämä avioliitto-ohjelma, niin taatusti rangaistus on meidän päällä. Ei sitä Jumala kauaa katsele. Sitten roomalaiskirjassa Paavali kirjoittaa, että ovat vaihtaneet Jumalan totuuden valheeseen ja kunnioittaneet ja palvelleet luotua enemmän kuin Jumalaa. Kuinka paljon tänä päivänä palvellaan luotua, siirretään Jumala syrjään. Tämä homo- ja lesbo-asia on aika kuuma aihe tänä päivänä ja jotkut voi suuttua, jotkut voi sitten muuttuakin. Mutta kun otetaan media nyt taas hampaisiin ja siellähän aina arvostetaan, nostetaan jalustalle niitä, että nyt yksi tuli kaapista ulos. Ja se on homo tai lesbo. Se nostetaan jalustalle, että on sinä rohkea ja hyvä ihminen, kun uskaltaa tunnustaa. Niin mitä tässä palvotaan? Palvotaanko tässä Jumalaa vai luotua? Eli tässäkin ollaan väärällä tiellä. Ja tästä avioliittolaista Jumalahan loi meidät mieheksi ja naiseksi. Ja avioliiton miehen ja naisen välille. Ei Jumala luonut miestä miehelle ja naista naiselle. No nyt kirkossa sitten siunataan miespareja, naispareja. Mun hyvä ystävä sanoikin, että jos hänen seurakunnassaan Ville ja Kalle viittaa avioliittoon, niin hän lähtee heti pois. Eli ei meidän tule hyväksyä tällaista toimintaa. Sitten kun Kristus on vapauttanut meidät vapauteen, niin me ei saada vapauden antaa olla ylkeenä lihalle. Kristus vapautti meidät synnin orjuudesta ja saatanan kahleista. Ei vapauteen juosta taas takaisin synnin mereen, syntiä tekemään. Vaan siinä vapaudessa meidän tulee pyrkiä Kristuksen kaltaisuuteen ja pyhitykseen. Ja taistella saatanan hyökkäyksiä vastaan. Saatana hyökkää kaiken aikaa, yrittää kampittaa meitä jos jollakin. Mutta meidän täytyy kaikkien taisteluiden keskellä kohtaa katseemme Kristukseen. Ja pyytää häneltä apua. Ja jos hänen puoleen käännymme, niin hän ei apuansa meiltä kiellä. Sitten tällainen uhka vielä kuin Porto tai Luopiokirkko. Tällaisessa seurakunnassa ei enää lueta Raamattua, ei pidetä Raamatun tekstiä pyhänä. Kuunnellaan vain pappia tai piispaa, oli ihan sama. Luotetaan siihen, että tämä papin sana on totta. Ei tarkisteta Raamatusta, ei rukoilla hengen erottamisen lahjaa. Niin näin ei voida tietää, ollaanko menossa harhaa vai ei. Johon on sanassakin sanottu, että kirottu sellainen, joka antaa elämänsä niin kuin ihmisen käsiin, ihmismielen käsiin. Ei sitten sanasta näin ole, mutta ajatuksena kuitenkin.
Ja sitten tällaisella Porto-kirkolla on sellainen merkitys, että se antaa uskonnollisen perustelun vallanpitäjien vääryydelle. Tämä uusi avioliittolaki kun tuli, niin onko se tarkkipiispa tämä Mäkinen? Hänhän ihan julkisesti sanoi, että hän on onnellinen homojen puolesta. Eli hän antoi siunauksen tällä toiminnallaan vallanpitäjien päätöksille. Eli jos joku loukkaantuu, kun mä sanon, että Porttokirkko, Luopiokirkko, moni on ostanut päätään Suomessa, niin saa olla eri mieltä, mutta mä oon sitä mieltä, että on vahvasti jo liikkeellä tässä ajassa. Nämä on sellaisia uhkia meille, että meidän täytyy olla hereillä jatkuvasti. Ei voi katsoa sormia läpi tällaista toimintaa, jos me mentään Kristuksessa pysyä. Oliko se täällä Juudan kirjassa? Hetkinen, kun löytyy. Joo, Juudan kirja 18.19. Viimeisenä aikana tulee pilkkaajia, jotka vaeltavat jumalattomuutensa himojen mukaan. Nämä juuri saavat aikaan hajannusta, he ovat sielullisia, henkeä heillä ei ole. Mitä tämä muuta kuin viittaa Porttokirkkoon? Juuda 18.19. No minun raamatusta löytyy kyllä juuri 38 käännöksestä. Ilmestyskirjassa, kun puhuttiin Laodikean seurakunnasta, siellähän Kristus oli jätetty oven ulkopuolelle. Tämän päivän valtionkirkko on lähellä sitä samaa tilannetta. Siellä palvotaan ihan muita asioita ja otetaan opit muualta kuin raamatusta. Eli Kristus jätetään pikkuhiljaa kirkon ulkopuolelle. Kyllä kirkossa on, kirkon piirissäkin on elävässä uskossa olevia pappia, muun muassa oma poikani on luterilaisen kirkon pappi. Ei saanut kyllä pappisvihkimystä Suomessa, kun vastusti naispappia, jotta nehän meni Venäjälle papiksi. Niin se on jakeet 18.19. Joo, kyllä. Ei luku. Niin, siinä on yksi luku. Niin. Hmm. No, millä me pysytään erossa näistä uhista tai pystytään taistelemaan näitä uhkia vastaan? On uskovien yhteys. Ennen kuin henki vuodatettiin opetuslasten ylle, niin he pysyvät yksimielisessä rukouksessa. Tähän meidänkin on seurakunnissa uskovien kesken pyrittävä yksimieliseen rukoukseen. Ei voi olla raja-aitoja ja karsinoitua tiettyihin ryhmiin, vaan pitäisi niin kuin seurakuntienkin välillä kaatua raja-aidat. Yhdistyä yksimieliseen rukoukseen, taisteluun saatanan hyökkäyksiä vastaan. Vyöttäytyä myöskin keskinäiseen rakkauteen ja nöyryyteen. Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Jos olemme oikealla tavalla nöyriä Jumalan edessä, niin hän myöskin vuodattaa rakkauden meihin pyhän henkensä kautta. Ja tämä rakkaus yhdistää meitä. Ja tällöin päästään myöskin toinen toisensa kunnioittamiseen. Paavalihan kehottaa oikein kilpailemaan tässä. Se ei rakenna eikä yhdistä meitä, jos me halutaan ajatella vain omaa parasta, että minulle vaan, kun kaikki tulee, niin silloin kaikki hyvin. Meidän tulee ajatella, että jos minulla on jotakin, niin myös sisarella ja veljelläkin on jotakin. Jos minulla on paljon, minulla tulee olla avoin sydän jakaa sitä, mitä on saanut, myöskin toisille. Paavali kehottaa myöskin kantamaan toinen toistenne kuormia. Jokaisella on oma taakkansa, oma ikensä, mutta rukouksin voimme muistaa toinen toisiamme. Rukouksin voimme kantaa toinen toisiamme. Ja jokainenhan meistä tarvitsee esirukousta. Me, jotka ollaan näkyvämmällä paikalla, niin ei ole yhtään parempia kuin toiset, mutta hyvin paljon tarvitaan esirukousta, että me kestetään tässä taistelussa. Sillä saatanahan ei hellitä otettaan, jos totuudessa meinataan pysyä ja julistaa Jumalan sanaa oikealla tavalla.
Siitä jos pysymme Kristuksessa ja pysymme armon alla, ettemme ole suistuneet takaisin vihan, Jumalan vihan alle. Sanassa on paljon lupauksia, jotka Isä on meille Kristuksessa luvannut. Jeesuksen oma lupaus on, että joka tunnustaa minut ihmisten edessä, sen minä tunnustan Isäni ja hänen enkeliensä edessä. Se on vahva lupaus. Myöskin, että hän on luvannut olla joka päivä meidän kanssamme. Kun hän on meidän kanssamme, meillä on hänen pyhän kalliin verensä suoja ja hänen rauhansa meidän sydämissä. Se rauha, joka kestää tässä ajassa. Jeesus ollessaan täällä maan päällä tyynnytti myrskyn. Samalla tavalla, kun hän on elävä Jumala, kaikkivaltias Jumala, hän tyynnyttää ne myrskyt meidän elämässä. Ja näin me saadaan rauha meidän sydämeen. Jeesus on myöskin luvannut, että mitä rukoilette ja anotte, uskokaa se saaneenne, niin se on teille tuleva. Kun me käännämme Isän puoleen Jeesuksen nimessä, niin hän kuulee Pyhän Poikansa nimen ja ottaa vastaan meidän rukouksemme. Kun lisäämme siihen kiitoksen ja uskon kanssa jätämme ne Isälle, voimme luottaa siihen, että sen, mitä me tarvitsemme, me tulemme saamaan. Jumala ei meille kaikkia anna, koska hän varjelee meitä, sillä meidän ymmärryksellä me voidaan pyytää asioita, jotka vie meidät kauemmaksi Jumalasta. Sellaisia Jumala ei meille anna, ja se on Jumalan rakkautta, ettei me saada niitä asioita. Mutta niin kuin tähän päivään saakka meillä on ollut kaikki, mitä me on tarvittu, me on tänne saakka selvitty, niin me voidaan luottaa, jos me pysymme Kristuksessa, niin Jumala pitää huolta niin kauan kuin meidän jalat pyörii tällä multien päällä. Ja anteeksi anto on sellainen asia, joka voi, tai anteeksi antamattomuus, joka voi estää pääsyn taivaaseen. Mutta lupaus on, jos te annatte anteeksi, niin teidän taivaallinen Isännekin antaa teille anteeksi. Liha on sellainen, että se ei kovin herkästi halua antaa anteeksi. Liha huutaa kostoa, mutta henki vie meidät sille paikalle, että me pystytään rukoilemaan vihollistemme puolesta, rukoilemaan niiden puolesta, jotka on meitä vastaan, ja antaa myöskin voiman antaa anteeksi. Kaikissa asioissa meillä on oikeus kääntyä Jeesuksen nimessä Isän puoleen. Heittäkää kaikki murheenne hänen päällensä, hän pitää teistä huolen. Ei ole niin pientä asiaa, niin suurta asiaa, etteikö ne Isää kiinnostaisi. Isä odottaa, että me rukouksessa menemme Isän syliin. Itse kerromme huolemme, murheemme, ilomme. Jaamme koko elämämme hänen kanssaan. Isä haluaa läheisen suhteen meihin. Ei hän halua olla yksin tuolla taivaassa korkealla ja me täällä maan päällä. Hän haluaa, että omat lapset tulee hänen syliinsä. Siinä hänellä on aikaa. Hänellä on aikaa jokaiselle. Hän ei väsy kuuntelemaan. Hänellä riittää ymmärrystä. Hänellä riittää rakkautta. Hän haluaa ottaa meidät syliin, niin kuin kanaimo siipien suojaan lapsensa, varjella meitä, rakastaa meitä, ohjata meitä. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin jo sanoin, että tulee tunnustaa, kehen sinä uskot. Eli Paavalin ohje on, jos sinä suullasi tunnustat Jeesuksen Herraksi, ja uskot, että hän, Isä on hänet kuolleista herättänyt, sinä pelastut. Eli rukoillaan sitä rohkeutta, että tulee millainen aika tahansa, että tämä tunnustus ei katoa meidän huuliltamme. Ja Matteuksen evankeliumissa on lupaus, joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. Eli kun pysymme siinä tunnustuksessa, että Jeesus on meidän Herramme, ja pyrimme pyytykseen, niin me saamme kerran helmiporteista astua Isän tykö Jeesuksen Kristuksen seurassa. Vielä tähän loppuun muutama kehotuksen sana. Olkaa raittiit ja valvokaa. Aika on paha. Meidän tulee valvoa ennen kaikkea omaa hengellistä tilaamme. Ihmismielihän on se, että mielellään valvotaan veljen tai sisaren tilaa. Mutta kyllä ensiarvoisen tärkeää on se, että valvotaan omaa tilaa, hengellistä tilaa. Sen jälkeen, jos nähdään, että sisar tai veli on harha teillä, meidän tulee kohdata häntä
rakkaudella ja sävyisyydellä. Tuomita teko, mutta ei ihmistä. Niin usein käy jopa uskovien piirissä, että kun tuomitaan teko, niin siinä menee se tekijä saman tien. Tätä ei Jumala halua, vaan meidän täytyy oppia se, että teko hylätään ja tuomitaan, mutta osoitetaan rakkautta, sitä rakkautta, jolla Jeesus on meitä rakastanut, sitä rakkautta tälle veljelle tai sisarelle. Sitten on kehotus myöskin, menkää kaikkeen maailmaan. Jollakin saattaa se kaikki maailma olla siinä naapurin ovella. Siinä on evankeliumisen paikka. Jokainen ei voi lähteä toiselle puolelle maapalloa. Mutta jos me kuljemme rukoillen, Jumala johdattaa meitä oikealla ajalla oikeisiin kohtiin todistamaan. Ja silloin meillä on Pyhän Hengen voima. Ei tarvitse puristaa nyrkeä, että mitähän mä sanoisin, vaan levosta käsin, rauhassa, Pyhän Hengen voimassa kohdataan ihmisiä. Jos meillä on alttiuden kengät viedä evankeliumia todistajana, evankelistana, pastorina, niin on aivan varmaa, että Jumala johdattaa, henki johdattaa meitä. Ja silloin meillä on sellainen puolustaja, joka pitää meistä huolen. Sitten tuosta pyhityksestä vielä. Löytyy hebrealaiskirjeen 12. luvusta. Jakeet 10. Eli kun halutaan pyhittäytyä, niin siihen kuuluu myöskin Jumalan kuritus. Kuritus ei sillä hetkellä tunnu hyvältä, mutta Jumala kurittaa meitä tosi parhaaksemme. Tässä puhutaan isistä, jotka kurittaa meitä vain muutamaa päivää varten. Mutta sitten Jumala kurittaa meitä tosi parhaaksemme. Sillä nuo kurittivat meitä vain muutamia päiviä varten oman ymmärryksensä mukaan. Mutta tämä kurittaa meitä tosi parhaaksemme, että me pääsisimme osalliseksi hänen pyhyydestään. Eli Jumalan kuritus on rakkautta. Jumala ei kyttää, että ketä hän nyt saisi piiskalla napauttaa, vaan rakkaudella hänen sauvansa meitä ohjaa. Mikään kuritus ei tosin sillä kertaa näytä olevan iloksi, vaan murheeksi, mutta jälkeenpäin se antaa vanhurskauden rauhan hedelmän niille, jotka sen kautta ovat harjoitetut. Eli meillä Jeesuksen Kristuksen kautta, kun ollaan Jumalan lapsiksi tultu, me saadaan myöskin rauha Jumalan kanssa. Ja päästään siihen pyhitykseen. Ja täällä on kehotus vielä, pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa ja pyhitykseen, sillä ilman sitä ei kukaan ole näkevä Herraa. Jumala ei ole epäjärjestyksen, vaan rauhan Jumala. Ja se rauha, joka Jeesuksessa Kristuksessa meille annetaan, niin sillä rauhalla tulisi pyrkiä elämään rauhassa kaikkien kanssa. Ja Tessalonikalaisessa kirjeessä Paavali kirjoittaa, sillä ei Jumala ole kutsunut meitä saastaisuuteen, vaan pyhitykseen. Ja tässä tulee just se ajatus, että kun Jeesus Kristus on vapauttanut meidät synnin orjuudesta, ei meillä ole lupa mennä enää syntiin takaisin, vaan pyrkiä pyhitykseen. Ja siihen Jumala on meidät kutsunut. Jumala pyytää meiltä kuuliaisuutta ja uskollisuutta. Hän ei vaadi sitä liikaa meiltä. Ja meillä tulee olla Jeesus Kristus meidän opettajana. Hän oli kuulijainen kuolemaansa asti. Hän toteutti isän tahdon viimeistä pilkkua myöten täydellisesti. Me ei pystytä toteuttamaan isän tahtoa elämässämme täydellisesti. Me ollaan epätäydellisiä, armahdettuja, syntisiä. Mutta esikuvana meillä tulee olla Kristus. Ja näin pyrkiä noudattamaan Jumalan tahtoa. Meidän tulee myöskin pyrkiä osoittamaan laupeutta. Sillä sanan lupaus on, autuota ovat laupiat, sillä he saavat laupeuden. Jos me osoitamme sisarelle ja veljille laupeutta, niin on Jumala Jeesuksessa, Kristuksessa osoittava meillekin laupeuttansa. Jeesuskin sanoi, että minä tahdon laupeutta enkä uhria. Hän tuli etsimään syntisiä, pelastamaan niitä, parantamaan sairautta.
Hän tuli osoittamaan laupeutta tähän maailmaan. Ja Jeesuksen Kristuksen opetuslapsina ja seuraajina meidänkin tulee osoittaa laupeutta toinen toisillemme. Tulee myöskin rukoilla niiden puolesta, jotka ovat meitä vastaan. Siunata niitä, jotka meitä kiroavat. Sillä niillä keinoilla me ehkä voitetaan sieltäkin saalista taivaan valtakuntaa. Taivaan Isän runsasta siunausta teille jokaiselle ja Jeesuksen Kristuksen veren suojaa. Aamen. Aamen.